ja tämä on ollut aina hyvin niin kuin, tällainen käytännönläheisesti toteutettu. Eli Malkit Oy:stä, ennen kuin tuossa nyt jaan tuon esityksen, niin lyhyt esittely. Eli Malkit Oy on tämmöinen niin kuin kiinteistöalan erikoisliike, eli toimitaan pääsääntöisesti tässä niin kuin pääkaupunkiseudulla Helsingissä. Meillä on myymälöitä, joissa kiinteistöhuolto käy asioimassa, mutta siinä on myös taloyhtiöporukka ehdottoman tervetullutta ja käykin. Enimmäkseen on laskutusasiakkaita, mutta voi asioida myös kortilla. Ja kun meidän myymälään tulee, niin meillä on nimenomaan valikoima ajateltu sillä tavalla, että se on siihen niin kuin taloyhtiön tarpeisiin tulevaa tavaraa, työkalua ja opastetta. Ja oikeastaan sitä kautta myös niin kuin tämä opasteasia tulee tosiaan, että me tehdään itse Herttoniemessä näitä erilaisia kiinteistöopasteita ja tavallaan sitten se semmoinen asiantuntemus, mikä meille on niin kuin tähän aiheeseen kertynyt, on tullut nimenomaan, voisiko sanoa, tämän asiakaskunnan kautta, eli taloyhtiöiden, isännöitsijöiden ja kiinteistöhuoltojen, eli nimenomaan, että mitä niissä kohteissa, minkälaisia joko viranomaisen vaatimia opasteita tai muuta, mitä on niin kuin siellä tilankäyttäjät huomannut, että tarvii opasteita, niin eli nimenomaan, että me ollaan niin keskitytty tähän kiinteistön tarpeisiin. Mutta aloitetaanpa sitten, katsotaan, tämä on aina tämä jännittävä osuus, että saa jaettua tämän esityksen. Nyt tämä näkyykin täällä vähän erilaisena kuin otan nyt tätä selaimen kautta kuin tuosta Teamsista. Katsotaan, no niin, tulisikohan täältä. Nyt alkaa näyttää lupaavalta. Joo, näettekö, jos sieltä vaikka Maaria huikkaa, näetkö tämän PowerPoint? Joo, diaesitys näkyy. Se ei ole nyt siinä. Sitten laitetaan vielä esitystilaa. Yes, hyvältä ja tosiaan, jos tulee siinä matkan varrella kysymyksiä, niin nyt tämä mun näkymä on täällä silleen, että mä en näe nyt teitä osallistujia. En käsitä, että jos joku nostaa kättä, eli Maaria varmaan keräilee sitten niitä kysymyksiä ja katsotaan niitä lopussa. Ja jos siinä näyttää olevan jotain teknistä ongelmaa, niin jos semmoisesta ilmoittelet, niin Maaria, ilmoitathan toki sitten kesken esityksen, niin päästään sitten korjaamaan tilannetta. Mutta tässä tosiaan ehkä ensimmäisenä tuossa näkyy tuo taustakuvaa, niin kuin mainitsinkin, että meillä on tosiaan myymälöitä, niin tämä on meidän Töölön myymälästä, eli Rokkimäkkärin alakerrassa, ja siinä pikkusen pilkistelee Oraksen varaosia. No joo, sitten aloitellaan, eli tässä nyt ehkä vähän samaakin, mitä tuossa äsken kerroin, eli tosiaan Malkit on tämmöinen kiinteistöalan toimijoihin ja niiden tarpeisiin erikoistunut yritys, joka on vuodesta 1986 saakka toiminut. Osalle teistä voi olla tuttu vaikka väestönsuojelutarvikkeista tai tiiveyskokeista, mitä on väestönsuojaan tehty, tai vaikka leikkivälinetoimittajana, eli erilaista palvelua ja tavaraa, joka liittyy AS Oyn tarpeisiin. Ja oikeastaan niin tosiaan se yhtymäkohta, että miksi me sitten on päätetty niin omaa tämmöistä opastetuotantoa laittaa, niin on se, että niin hyvin iso osa niistä tuotteista ja palveluista, joita me myydään, niin niihin liittyy sitten aina se opastamisen tarve siellä taloyhtiössä. Eli sitä kautta tämä menee oikeastaan läpi sitten kaiken tämän muunkin tavaratarjonnan, mitä meillä on, että riippumatta, että on se sitten vaikka tuolla roskis, niin jätehuoltoon liittyvää opastetta, sammuttimia, paloturvallisuuteen liittyviä, väestönsuojaan, sittenhän työvaatteisiinkin painatuksia, lamppuihin, irtonumeroita, eli kun kiinteistön numeroa kiinnitetään ja leikkipaikan opastetauluja tehdään ja näin. Eli tavallaan semmoinen vähän niin kuin huomaamaton lisäjuttuna opasteet kautta linjan. Ja tosiaan sillä tavalla, että meillä on myymälät, sitten saa myös tilattua sillä tavalla, että matkahuolto tuo vaikka taloyhtiöön ja sitten me myös asennetaan paikalleen nämä opasteet, jos tarvis on. Tässä sitten ajatusta, että miten tämä esitys niin kuin koostuu, eli käydään ensin ihan semmoisia niin kuin yleisiä asioita,
jos ajattelette jotain vaikka uusia opasteita, kylttejä, liikennemerkkejä sinne piha-alueelle tai sisälle laittaa, että mitä asioita olisi hyvä niin kuin pitää mielessä. Sitten käydään läpi pelastusviranomaisen vaatimat opasteet, ja jo tässä kohtaa voin sanoa, että siinä on tosi hyvä apu ja semmoinen lähde, jota mä oikeastaan tässä on käyttänyt, on tämmöinen kuin taloyhtiön paloturvallisuusopas, joka on sitten edellisen koulutuksen jälkeen päivitetty, ja suosittelen, tässä tulee olemaan esityksessä myös linkki tähän, saatte tämän esityksen jälkikäteen, niin jos ette ole tähän tutustunut, niin kannattaa lukea. On kyllä erittäin niin kuin hyvin käytännönläheisesti toteutettu opas. No sitten vielä katsotaan kolmantena, että mitä muuta voi olla tavallaan niin kuin turvallisuusuhkia, joita voi sitten opasteilla vähentää, eli erilaisia esimerkkejä ja sitten vielä niin kuin muista opasteista, mitä kiinteistössä käytetään. Ja sen verran vielä, että ennen tätä koulutusta mä aikaisemminkin niin sit aina soittanut tuonne päivystävälle palotarkastajalle ja kysellyt vähän, että mitä siellä on ajankohtaista näihin opastamisasioihin liittyen. Ja mä sanon niin kuin nyt jo, ja sitten se tulee siellä kyseisessä kohdassa, niin oli tämä pelastusteiden opastaminen. Että sanoin, että näissä niin kuin omavalvonnassa ja muutenkin palotarkastuksissa on törmätty siihen, että tavallaan pelastustiemerkinnät joko ei ole riittävät, tai sitten on vääriä väyliä merkattu pelastustieksi. Eli se on semmoinen tarkka paikka, joka täytyy olla kunnossa. Käydään sitä tuossa myöhemmin läpi. No sitten, mitäs kaikkea tulisi huomioida, kun opastetta tai sitä kiinteistön käyttäjien opastamista miettii? Ja toki tietysti se, että onko se sisällä tai ulkona, millaiselle pinnalle se kiinnitettäisiin. Eli silloin tulee sitä valintaa, että opasteita on mahdollista saada tarrana. Sitten on tämmöisiä niin kuin muovikylttejä, kilpiä tai sitten kerrosalumiinista tehtyjä. Sitten myös jos puhuttiin tarroista, niin ne voi olla läpinäkyviä, että voi kiinnittää ikkunaan. Sisätiloissa toki seiniin, oviin ja näin, mutta että oikeastaan silloin, kun sitä ajattelee sitä tilaamista, niin sitten ei välttämättä tarvitse itse vielä sitä materiaalia päättää, jos se nyt on niin tavalla, ettei tule vanha opasteen paikalle, vaan sitten voi kysyä apua siinä, että mikä on paras materiaali siihen kyseiseen paikkaan. Ja myös niin kuin sitä sijaintia, että mihin se sitten tuleekaan, että onko se seinä, ovi, jos on kattoonkin opasteita, eli niihin löytyy sitten kiinnikkeet, jolla sen sinne kattoon saa, ettei tarvitse ajatella, että se tarra laitetaan kattopintaan, vaan nimenomaan, että se voidaan sinne kiinnittää muuten. Sitten lattiaan on nykyisin erilaisia teippiopasteita ja myös tämmöisiä niin kuin karhennettuja ja muita opasteita, että joilla voi myös lisätä niin kuin turvallisuutta. Sitten on tosiaan ikkunaan sopivia opasteita, tarroja ja sitten ihan sitä kiinnitystä myös, että esimerkiksi ulkovalotolppaan on saatavilla sellaisia kiinnikkeitä, johon saa sitten vaikka tuommoisen liikennemerkin lisäkilven kiinni. Ja sitten ehkä ajatusta, sitä voi tavallaan vähän sitten niin kuin testaillakin, että miten se vaikka siihen kulkuväylään nähden se opaste tulee olemaan, että mikä on semmoinen, että jos siinä on tekstiä, niin mikä on järkevä niin kuin koko sille opasteelle. Että jos ajatellaan vaikka, täällä tulee noista alueopastekartoista tai tonttiopastetauluista monta nimeä samalla asialla, mutta esimerkiksi sellainen, että jos on ajatus, että se luetaan autosta, niin semmoisenhan voi vähän niin kuin sitten testatakin, katsoa vaikka muissa kiinteistöissä vastaavia opasteita, että mitkä on niin kuin hyviä malleja ja nappaa semmoisesta kuvaa ja siitä alkaa saadakin sitten jo sitä sopivaa mallia ja kyltin ja tekstin koko. No sitten muuten kannattaa tosiaan suosia tämmöisiä niin kuin yleisessä käytössä olevia opasteita. Et monia asioita voi myös ajatella sillä tavalla, että vaikka isännöitsijä tekee sen viestin tai vaikka taloyhtiön puheenjohtaja tai kuka vaan, mutta jos ajattelee, että niin kuin kiinteistössä on monenlaisia kulkijoita, niin ehkä se sitten on niin kuin yksiselitteisin se viesti, jos käytetään sellaisia niin kuin vakiintuneita opasteita. Mä tuonne yläkulmaan laitoin tällaisia, että sinänsä, että jos on tarve, että se teksti täytyy olla oma,
niin sinänsä esimerkiksi sitten ihan niin kuin väreillä, että käytetään, vaikka että jos on kyseessä kielto, niin silloin tuo punakeltainenhan on, tai varoituskielto, väri, ja sitten ehkä enemmän semmoinen ohjaava, opastava on sitten tuo sininen pohja ja valkoinen teksti. Ja sitten tämä punainen ympyrä, jossa on poikkiviiva, niin se on semmoinen kieltomerkki kanssa. Ja sellaisia saa myös, että sen niin kuin saa tuolla punainen ympyrä, sinne voi saada sisälle, niin kuin tuolla alempana näkyy vaikka tuo pyörän kuva, niin jonkun, mikä asia vaan halutaankaan, että jos ajatellaan, että joku symboli, sitä vielä selkeyttää ja sitten saa oman tekstin vaikka, että mikä se kieltoasia sitten onkaan. Sitten tosiaan, että jos sitä sopivaa vakiomuotoista opastetta ei löydy, niin sitten tosiaan, että näitä pystytään tällä tavalla niin kuin räätälöimään. Ja ei tarvitse tilata 50 kappaletta, vaan ihan yksittäisiä kappaleita tehdään enimmäkseen tämmöisistä räätälöidyistä. No sitten tietysti myös semmoinen, että riippuen siitä käyttäjäkunnan rakenteesta, että miten jos ajatellaan vaikka nyt tätä pääkaupunkiseutuakin, että voi olla niin kuin monenkielisiä ihmisiä kiinteistön käyttäjinä, niin sitten voi ajatella, niin kuin tähän laitoin tämän esimerkkikuvat, että lukeeko lastenvaunuvarasto vai tämmöinen opaste, jossa on lastenvaunun kuva. Ja tokikin sit voi olla se vielä varmistava teksti, että tila on tarkoitettu lastenvaunuille. Ja sitten on laitettu vielä tosiaan tuo, että mitä siinä samassa tilassa sitten ei ole niin kuin tarkoitus pitää. Eli pyöriä ei laiteta sinne, vaan ne lastenvaunut. Välillä voi olla, että tuo sinipohjainen on parempi ja selkeämpi ja se menee yhteen niin kuin muiden vaikka samassa käytävässä olevien opasteiden kanssa, mutta tosiaan, että varmaan kannattaa aina se hetki käyttää ja miettiä, että mikä on se, joka siihen tilanteeseen parhaiten opastaa. Ja sitten myös tosiaan erilaisia kieliversioita, että on ollut nyt muun muassa, joka meillä on vakioisena näin, että on useampia kieliä, on tämä kaikenlaisen tavaran säilyttäminen kielletty. No sitten vielä, eli kannattaa myös muistaa opasteiden huolto, että mikähän ei oikeastaan ikuista ole. Ja sanotaanko, että varsinkin jos on ulko-opasteita, niin nämä Suomen olosuhteet on aika ankarat. Että jos on että vaikka tosiaan, että nämä on niin tietysti laadukkaista materiaaleista, mutta aika niitä tahtoo kuluttaa, eli kannattaa aina välillä katsoa niin kuin sillä silmällä, että olisiko päivityksen paikkaa. Eli voisiko sanoa, että yhtä tärkeä asia kuin se, että on opaste, niin on se huolehtia, että siellä ei ole niin kuin väärä opaste. Eli sitten jos on semmoisia vanhentuneita, jotka ei oikeastaan enää ohjaa vaikka niihin tiloihin, jossa käyttötarkoituksessa on aikaisemmin ollut, niin semmoiset tietysti täytyy ottaa pois. Ja se oli muun muassa tässä niin kuin taloyhtiön paloturvallisuusoppaassa erityisesti niin kuin tuotu esille, että jos on tavallaan tähän niin kuin paloturvallisuusopasteita, niin missään nimessä ei saa olla niin kuin vanhoja, että ne täytyy ottaa, että parempi ottaa pois, että on väärin opastava opaste. Ja sitten näkyykö se opaste? Nyt varsinkin kun alkaa olla nämä kelit, niin on hyvä käydä katsomassa, eli onko puut kasvanut, jos on ulko-opasteita, pitäisikö poistaa puiden oksia tai muuta kasvillisuutta edestä. Tosiaan vaihtaa, jos ne alkaa olla huonokuntoisia, jos on osittain tekstiä irtoillut tai sinne on tehty omaa taiteellista otetta, graffitteja maalailtu. Ja sitten nyt tärkeä asia, näkyykö talon numero. Eli siinähän voi sinänsä niin kuin olla tarra numero ihan ok, ja vaikka olisi vaihdettu uusi lamppukin, mutta no niin kuin valokuvut, ne kellastuu ja likaantuu niin kuin ajan myötä. Ja sillä voi olla yllättävän iso vaikutus, miten paljon paremmin se talon numero erottuu, kun vaihtaa välillä sen valonkuvun. Voi sanoa, että vaikka olisi miten eri-ikäisiä kiinteistöjä, näitä on monenmallisia näitä valokuvuja, mutta niitä kyllä hyvin saa. Sitten jos ei löydy varastosta, niin tilaamalla, että kiinteistöhuoltohan niitä sitten hommaa ja tietävät, mistä niitä löytyy. Sitten opasteiden puhdistamisesta niin kannattaa huomata sellainen asia, että
Nämä on niin kuin maaleja, mitä niihin on käytetty. Eli silloin, että jos sitä puhdistaa liuotinpohjaisella puhdistusaineella tai grafitin puhdistusaineella, niin kannattaa olla varovainen. Kun me tehdään liikennemerkkejä tai sitten näitä tonttiopasteita tai alueopastekarttoja, niin niihin laitetaan aina tuo grafitin suoja. Mutta jos vaikka on nyt vanhempi taulu tai muuta, niin kannattaa vähän niin kuin katsoa sitä, että onko siinä joku suojakalvo vai onko se niin kuin tavallaan suoraan se tulostettu pinta, koska sitten jos sitä lähtee puhdistamaan grafitin poistoaineella, niin ne värit lähtee kyllä siinä sitten elämään ja se muuttuu suttaiseksi se taulu. Sitten mennään tosiaan näihin taloyhtiön paloturvallisuusopasteisiin. Ja tässä ensimmäisenä, eli kun tontille tullaan, jos tontilla on useita rakennuksia, niin sittenhän tulisi olla tällainen opastetaulu siellä sitten vieraita ja käyttäjiä opastamassa. Ja tosiaan, että taulu tulee olla myös havaittavissa pimeällä. Sellainen tärkeä asia, että kun se taulu tehdään, niin siinä ei tavallaan mennä niin kuin normaalin kartta mukaan, että niin kuin pohjoinen olisi ylhäällä ja näin, vaan että se niin kuin on sen katselusuunnassa se taulu tehdään, tai se kuva siihen. Ja näissähän niin kuin se lähdeaineisto on tuo asemakaavakuva, ja Helsingin kaupungin, että jos nyt on Helsinkiin tuleva, niin Helsingin kaupungin karttapalvelusta niitä aineistoja saa tilattua. Voi pyytää itse sähköisenä tai sitten sieltä kyllä varmasti autetaankin, että jos tuntuu, että sieltä on vaikea sitä muuten ottaa, että jos niitä ei ole tullut aikaisemmin otettua, niin luulen, että voi olla esimerkiksi isännöitsijät sieltä ja mä tiedän, että meiltä myös otetaan sieltä, mutta että jos ei ole aiemmin ottanut, niin varmempi tietysti tilata se aineisto karttapalvelusta. Ja itse asiassa tuonne loppuun laitoinkin nyt huomioita, että jos se huomaa, että se asemakaavakuva ei vastaa todellisuutta, niin sittenhän siitä on hyvä laittaa sinne karttapalvelun tietoa, että mitä siinä on sitten poikkeama. No tässä sitten, että mitä siinä opastetaulussa tulisi ilmetä tai olla, niin nämä itse asiassa keräsin sieltä taloyhtiön paloturvallisuusoppaasta, eli tietystikin niin kuin rakennusten sijainti. Sitten jos se rajoittuu useampaan katuun, niin katuosoitteet. Sitten kaikki nuo pihatiet, mitä siellä alueella on. Sitten tärkeä asia, että se olet tässä punainen ympyrä, eli että silloin se taulun katselija osaa niin kuin paikallistaa itsensä siinä. Porrashuoneet, sitten sammutusreitit kellaritiloihin, ensihoitoyksikön reitit ja sitten tosiaan pelastustiet. Tässä lukee, että niiden nostopaikat, mutta tästä mä juttelin just tämän palotarkastajan kanssa ja hän sanoi, että tämä nostopaikkojen merkitseminen, niin se on tullut, nyt en muista sitä vuotta, mutta sehän koskee enemmän nimenomaan niin kuin näitä uudempaa rakennuskantaa. Ja yhtä lailla kun on se pelastusteissä, niin niitä ei auta mennä itse arvailemaan, että mikä olisi hyvä nostopaikka, vaan ne löytyy sieltä rakennuslupa-asiakirjoista. Myös niistä tieto, mikäli on määritetty nostopaikkoja. Eli siinä on tosiaan se tärkeä huomata, että toistan tätä nyt useampaan kertaan tuossa, kun se tavallaan tuli sitten sieltä pelastuslaitoksen puoleltakin, eli että pelastustielle on tietysti määritelty tietty leveys, ja leveyden pystyy toki helpostikin mittaamaan, mutta kantavuus on semmoinen, jota on tosi vaikea mennä arvioimaan, ja palotarkastaja kertoi, että on ollut semmoisia ikäviä tilanteita, että sitten taloyhtiölle on voinut tulla iso lasku siitä, että on ollut väärin merkitty pelastustie, ja kun se tilanne tulee, että sinne tullaan isolla kalustolla, ja sitten vaikka tämmöisen kuin kansia menee rikki, eli että siellä onkin jotain kellaritilaa tai autotilaa tai muuta alla, missä sitten kantavuus ei kestäkään niitä ajoneuvoja. Niin. Sitten muuta, nyt pomppasin.
Joo, eli ne oli ehkä tämmöisiä toistettuja asioita, eli edelleen että katsoo sen, että se on niin kuin helppo lukea autossa pimeässä. Ja sitten tosiaan se, että jos tuntuu, että se ei, niin kuin, että tietysti semmoista karttaa ei kannata laittaa käyttäjille, joka ei vastaa todellisuutta. Että jos se aineisto, joka tulee, niin näyttää, että se ei ole oikein, niin täytyy ensin selvittää, että se saadaan korjattua ennen kuin lähtee sitten karttaakaan tekemään. Mutta täällä oli tosiaan tämä kuva, jonka olen ottanut tähän diaan, niin tämä on nyt otettu sieltä paloturvallisuusoppaasta. Eli siellä oli tosi hyvä tämä niin kuin opastetaulu tähän, että miten näitä merkitään. Sitten numerot ja yhteystiedot. Eli kiinteistöllä on oltava näkyvällä paikalla tontin osoitenumero ja taas kerran, joka on pimeää aikaa valaistu. Ja yli 3-kerroksisiin taloihin tulee porrashuoneisiin lisätä kerrostasanteiden kerrosnumerointi. Ja numeron koko tulee olla vähintään toi 200 mm ja asentaa porrassyöksyä vastapäätä olevalle seinälle metrin korkeuteen. Ja kannattaa tokikin tehdä niin, että ne numeroiden taustat on jälkivalaisevaa materiaalia ja että numero erottuu selkeästi. Eli tuossa nyt onkin alas laitettu noita malleja, niin tyypillisestihän se sisälle tuleva kerrosnumero niin on näitä vihreällä pohjalla ja sitten on valkoisella noin numerot tai kirjaimet. Ja nämä on tämmöisiä, kaikki nämä kerrosnumerot ja talonnumerot ja muut, että joita nyt jos tässä mainostaa väliin, niin esimerkiksi meidän myymälöistä löytyy suoraan niin kuin hyllytavara. No sitten vielä, että kerrostalossa on oltava näkyvässä paikassa yhteystiedot huoltoyhtiöstä, isännöitsijästä tai muusta henkilöstä, jonka avulla pelastusviranomainen voi viipymättä ja korvauksetta päästä rakennukseen. Ja mä laitoin tuohon nyt sitten linkin tuohon pelastuslaitoksen ohjeeseen, eli taas kun saatte tämän esityksen ja tuntuu, että kaipaisi tuosta kohtaa niin kuin lisätietoa, niin tuon linkin kautta sitä sitten löytyy. Sitten tekniset tilat. Tämä on tosi tärkeä juttu. Jos ajatellaan, että kiinteistössä on hätätilanne ja pitäisi mahdollisimman nopeasti saada sitten tietysti niin kuin sähköt ja vedet ja kaasu poikki, niin siinä kohtaa niin kuin täytyy olla selkeästi opastettu, että mistä nämä katkaistaan tai kytketään pois päältä. Ja periaatehan on se, että se täytyy näkyä niin kuin ulos asti. Eli siinä sanotaan vaikka, että se ovi, joka johtaisi sisätiloissa olevan sähköpääkeskukseen, niin siellä ulko-ovessa se täytyy tieto löytyä ja sitten tietysti siinä ovessa, että missä se sähköpääkeskus on. Ja tähän on nyt sitten oikeaan reunaan kerätty näitä opasteita, jotka näihin teknisiin tiloihin liittyy. Eli ilmastointi, kaikki tämmöiset konehuoneet, lämmönjakokeskus, sähköpääkeskus, kaasusulku, vesisulku, sitten tosiaan nämä savunpoistomerkinnät. Ja sitten nyt kun taloihin tulee entistä enemmän uutta tekniikkaa, tämä oli semmoinen, mistä myös tuo palotarkastaja sanoi, että nimenomaan esimerkiksi niin kuin sähköautojen lataus, niin se on ilmeisestikin, näin kuulin aika tyypillisesti, niin se ei ole sieltä sähköpääkeskuksesta, vaan kun sähköautojen latauskin pitää pystyä keskitetysti kytkemään pois päältä, niin se on yleensä muussa paikassa ja siihen pitää olla niin kuin selkeä opastus. Ja siitä on myös tuossa oppaassa, tämä on nyt tuore opas, niin siinä on osattu tällaiset huomioida, niin kannattaa lukea, jos omassa taloyhtiössä on näitä sähköautojen latauspaikkoja. Samalla tavalla, jos on aurinkosähköä tai maalämpöä, niin ne tulisi olla merkittynä ja vastaavalla tavalla, että mistä ne sitten kytketään pois, jos niihin se on eri tavalla sitten se niiden keskusohjaus järjestetty. Näistä voisi sanoa, että nämä on niin kuin meidän, jos katsoisi myyntitilastoa, niin kaikki tämän tyyppiset vesisulku, kaasusulkupää, sähköpääkeskus on niin kuin meidän myydyimpiä tuotteita. Ja voi sanoa, että jos
ei taloyhtiö itse niin kuin, hoida kiinteistöhuoltoa, vaan se on niin kuin ostettu, niin kiinteistöhuoltoyritykset on kyllä myös niin kuin näissä tokikin asiantuntijoita ja tietävät, miten nämä kuuluu olla. No sitten päästään tähän pelastustiehen. Eli tosiaan huomiona se, että pelastustie on hälytysajoneuvoja varten rajattu reitti, jonka sijainti on määritetty rakennusluvassa. Ja huomiona, että kaikissa kiinteistöissä ei ole pelastustietä, että se välttämättä ei sieltä rakennusluvasta tai piirustuksista löydy. Ja palotarkastaja sanoi nimenomaan siitä, että pitäisi niin kuin erottaa, että toki pelastustielle ei saa jättää autoja, mutta ei pidä ajatella niin, että pelastustiemerkkiä käytettäisiin sen takia, että kiinteistön käyttäjät ei jätä autojaan siihen, vaan tosiaan, että se pelastustien tarkoitus on olla sitten niin kuin näille pelastusyksiköille, jos on tarvis tulla, niin opastuksen. Ja no tuossa olikin toisto, eli siihen liittyy tosiaan tämä riittävä leveys ja kantavuus. Ja sellainen myös huomiona, että tosiaan että autojahan siihen ei saa parkkeerata, mutta täytyy myös huomioida se, ettei tee mitään sellaisia niin kuin kiinteitä juttuja asenna sinne, jotka voi olla tiellä sit siinä pelastustehtävän aikana. Esimerkiksi voisi olla tällaisia niin kuin vaikka maahan upotettuja pyörätelineitä tai jotain ulkokalusteita, ettei voi olla kiva aurinkoinen paikka siinä nyt kenelläkään varmaan tiellä on, mutta tavallaan ihan siinä vieressä ja ehkä sellaisilla alueilla, jotka voi olla sitten niitä nostopaikkoja, niin tosiaan sellaisia ei sinne parannisi laittaa. Ja jos kiinteistö on rakennusluvassa vaadittu pelastustie, niin se on pidettävä aina ajokuntoisena. Eli sitä ei saa tukkia autoilla, ajoesteillä tai lumikasoilla, että sitä käytettäisiin tämmöisenä väliaikaisena niin kuin lumenkasauspaikkana. Ja sillä tavalla jossain vaiheessa pelastuslaitoksen kanssa juttelin, että jos on niin kuin epävarmuutta siitä, niin kannattaa tietysti olla pelastuslaitoksia. Ja kuulemma joskus jossain tilanteissa siellä on tehty vaikka jotain testaustakin, jos on isoja taloyhtiöitä, että miten sieltä joku kalustotyyppi pääsee kulkemaan. Et jos on epävarmuutta, niin tietysti aina kannattaa sitten kysyä apua sieltä palotarkastajilta. No sitten pysäköintikielto. Voisi sanoa, että tämä on niin kuin varmaan semmoinen meidän top 1 myydyin liikennemerkki. Ja täytyy sanoa, että tuossa silloin kun tieliikennelaki uudistui ja tuli voimaan silloin 2020, niin sen jälkeen te tiedätte ehkä paremminkin, jos teillä on ollut teidän taloyhtiöissä niin kuin ongelmaa pysäköinnin suhteen tai pysäköinnin valvonnan suhteen, mutta siinähän tosiaan tuli semmoinen muutos, että tieliikennelaki koskee vain yleisiä teitä ja nyt on ollut sitten kuntakohtaista vaihtelua siitä, että esimerkiksi minkä verran niin kuin kaupungin pysäköinnin valvonnalta voi saada apua ajoneuvojen poistamiseen. Ja nyt kun mä tuossa katsoin, niin ainakin Helsingissä näytti olevan sillä tavalla, että pysäköinninvalvonta tekee tällaisia tehtäviä ja siellä on pysäköinninvalvonnan sivuilla löytyy lomake, jolla pystyy niin kuin tilaamaan näitä avunpyyntöjä, mutta mulla ei ole tästä käytännön kokemuksia, että tämä ei tavallaan meihin malkittiin liity muulla tavalla kuin näiden merkintöjen kautta. Mutta on tosiaan, että näitä myös on sitten, että on sinänsä niin kuin tätä pysäköintikieltomerkkiä liikennemerkkinä, voi saada, tai on myös niin kuin tarrana, jonka voi laittaa vaikka autotallien niin kuin, tai tiettyjen ovien eteen, jos siihen ei haluta laitettavan, tai sitten tämmöisenä lisäkilpinä, että jos halutaan jotenkin vielä tarkemmin määritellä, että ketä se pysäköintikielto tai pysäköinti sallittu koskee. Sitten poistumisopasteet. Tämä on myös semmoinen tärkeä juttu. Eli turvakilvet
osoittaa turvallisen poistumistien kiinteistöstä ja toisaalta opastaa niin kuin näiden sammutuskaluston luokse. Ja taas toistoa pitäisi nähdä monesta eri suunnasta ja pitäisi olla näkyvissä myös pimeässä. Ja tässä ehkä nyt taas sitten semmoisena huomiona tosiaan, että näissähän on niin kuin näitä jälkivalaisevia merkkejä, niissä on erilaista laatua, mutta sanotaan, että vaikka olisi miten top-laatu, jos valaistus on huono, niin se jälkivalaiseva opastehan ei niin kuin sitä niin kuin kerää sitä jälkivalaisua, jos sanotaan vaikka, jos on joku kellari käytävä tai muu, että jos niissä on heikot lamput, niin sitten kannattaa vaihtaa tehokkaampiin, jos käy testaamassa ja huomaa, että eipä ole juuri sitä valoa itsensä kerää. Tosiaan vihreä on se väri, vihreä valkea, mitä käytetään noissa poistumisopasteissa. Ja näissä on tosiaan annettu niin tuo henkilö ja sitten on se poistumissuunta. Sitten punavalkoiset paloturvallisuusmerkinnät ja näihin on tokikin sitten on sammuttimesta kertova paloposti. Sitten on toi hätäilmoitusnappi. Sitten on myös niin kuin tämän tyyppisiä tekstiopasteita, että sammutin oven takana tai vastaavia, jotka ohjaa vielä tarkemmin, että varmasti sitten käyttäjät sen alkusammutuskaluston löytää. Sitten ehkä vielä tässä muutama, nämä on niin kuin teollisuusrakennuksesta otettuja kuvia, niin myös niin kuin, että tosiaan että voi olla tuommoisia seinään ja kattoon kiinnitettäviä opasteita, mutta jos ajatellaan sitä tilannetta, että kiinteistö menee pimeäksi ja sieltä pitää tosiaan siinäkin tilanteessa löytää pois, niin tämmöiset niin kuin lattiaan kiinnitettävät tarrat, niin, jotka voi olla nuolikuvioita vähän niin kuin lentokoneessa, jossa ohjataan lähimpään poistumistiehen, niin on kyllä aika tehokkaita. Sanotaan jossain käytävälläkin, niin tuommoinen, joka osoittaa sitä suuntaa, ja sitten kun se menee tuolleen koko lattian pituudelta, niin sittenhän se myös näet, että siinä ei ole mitään estettä tiellä, johon voisi kompastua. Nämä on kyllä aika hyviä. Sitten muuten, miten turvallisuusuhkia voi vähentää opasteilla, niin tietysti just se niin kuin käyttäjien neuvominen, opastaminen, eli silloin voi ajatella, että käytettäisiin just niitä sinivalkopohjaisia opasteita. Ja tuolla on itse asiassa myös yksi tuommoinen vakiopohja, jonka saa niin monella tekstillä kuin tykkää, niin on tuommoinen, että siinä on niin kuin tuo huutomerkki ympyrän sisällä. Niin se on myös aika semmoinen hyvä vakiintunut muoto opastaa, eli voi liittyä siihen, että palo-ovi pidettävä suljettuna tai pidä joku tie vapaana, älä pidä täällä tavaraa, mitä vaan on niin kuin niitä tarpeita ohjata käyttäjiä ja eri kieliversioilla myös. Ja tosiaan tietysti niitä tiloja, joissa niitä opasteita tarvitaan, niin erilaiset sisätilat, ulkokäytävät, saunatilat, pyykkituvat, niin paljon kuin yhteisiä tiloja taloyhtiössä on, niin siellä varmasti niitä käyttöohjeita ja opasteita, jotka neuvoo selkeästi käyttäjiä, niin tarvitaan. Sitten tosiaan kaikki varastotilat, eli ei saa säilyttää palavia nesteitä, syttyviä kaasuja, autorenkaita. Eli näihin löytyy sitten myös niin kuin palo-opasteita ja sit voi ohjata tämmöisillä sinivalkoisilla opasteilla. Ja nyt tuohon kohtaan en huomannut laittaa sitä pelastuslaitoksen ohjetta, mutta siellä on muun muassa niin kuin autotalleihin liittyvä erillinen ohje, joka oli mun mielestä aika hyvä ja vastikään päivitetty myös. Ja tämä tietysti tärkeä asia, palo-ovet tulee pitää aina suljettuna, ellei niitä varustaa automaattisella suljinlaitteella, ja silloin se kannattaa siihen tosiaan sitten opasteiden muodossa myös
huomioida. Sitten vielä opasteitahan maailmassa riittää, kun katselee kiinteistössä ympärilleen, niin kaikkialta niitä löytyy. Eli sinänsä jos ajattelee sellaisia opasteita, joihin liittyy myös niin kuin viranomaisohjeita, niin tämmöisiä on esimerkiksi niin kuin jätehuoltoon liittyen, ja nyt kun lajitellaan entistä enemmän, niin näissä nämä opasteet myös, siellä tulee koko ajan uusia, ja tämmöiset esimerkiksi niin kuin tämä jätelajittelutaulu, niin näitä saa eri kieliversioilla, ja tosiaan silleen, että siellä on niin kuin nämä kuvat, mitä mihinkin astiaan kuuluu tai mihinkin jakeeseen kuuluu laittaa, eli siinä HSY:llä on hyvät nuo ohjeet, ja niihin tosiaan löytyy valmiita opasteita. No sitten tuossa merkattu vielä nuo tupakointiin liittyvät opasteet. Täytyy sanoa, että ne on myös sellainen, jota tosi paljon menee ja käytetään, ja se on toki myös sellainen niin kuin turvallisuuteen liittyvä, että sinänsä se, että kun neuvotaan, että ei saa tai kielletään, että ei saa tupakoida, niin ehkä sitten paloturvallisuusmielessä voi olla vieläkin tärkeämpää, että jos jossain kohtaa se tupakointi on tai tupakoidaan, niin sitten sille varataan se paikka ja se merkitään ja sinne huolehditaan niin kuin asianmukaiset sitten, mihin saa natsat ja muut laittaa, ettei ne jää sitten kytemään kuivaa aikaa mihinkään. Leikkipaikkahan tulisi aina merkitä tuommoisella taululla, jossa on yleinen hätänumero ja sitten nämä kiinteistön tarpeelliset tiedot, osoitetieto, jonka pystyy sitten siitä lukemaan ja ilmoittamaan, jos tarvitsee 112 soittaa, ja huollon-yhteystiedot ja isännöitsijän tiedot. Sitten muuten pysäköintiin liittyviä, eli tämä on sinänsä niin kuin ulkoalueiden turvallisuuteen liittyvää asiaa myös, eli että mahdollisimman hyvin ohjataan, että kun talossa käy kuitenkin erilaisia, käy asukkaiden vieraita ja sitten käy esimerkiksi entistä enemmän kuin vanhusväki asuu kotona, niin esimerkiksi kotipalvelu voi käydä hyvinkin säännöllisesti ja sille on osoitettu sitä omaa paikkaa, on invapaikat merkitty vieraspaikasta kaikkiaan. Ja esimerkiksi tuommoisia, että miten parkkialueella ajatellaan, että ne parkkiruudut menee. Tuommoinenkin taulu on sinänsä hyvä, että jos on vaikka talvikelit ja muuta, että ne niin kuin asfaltissa olevat merkinnät ei näy, niin toi voisi olla semmoinen selkeyttävä asia käyttäjille. Ja edelleen näihin niin kuin sähköautoihin ja niiden lataamiseen liittyvät opasteet. Siitä oli myös pelastuslaitoksen oppaassa, eli se oli tietysti se tärkeä huomio, ja varmasti tietysti ketkä näitä latauspisteitä myy, niin myös sitä huomioi, eli olisi tärkeää, että sähköautojen lataus olisi niin kuin mahdollisimman lähellä siellä niin kuin kiinteistöstä poistumista tai tontilta ulosajoa, jotta jos sähköautossa tapahtuu jotain ongelmaa, niin se on siitä helppo ja vaivaton hinata pois, että se saadaan sieltä niin kuin aiheuttamasta sitä vaaraa sitten muuten kiinteistössä. No sitten muita merkkejä vielä tuolla lapsiin, eläimiin, mihin vaan liittyviä, elämänalaan liittyviä, mitkä ajatellaan, että helpottaa elämää siellä taloyhtiössä, niin kaikenlaisia löytyy. Vielä ehkä sitten viimeisenä sanoisin, mikä oli, ei liity varsinaisesti opasteisiin, mutta näihin sähkökulkupeleihin, mitä toi palotarkastaja sanoi, ja oli siitä huolissaan just erilaisten niin kuin näiden akkujen lataamisesta, että on sitten sähköpyöräakkua, sitten osalla asukkaista voi olla sähköpotkulautoja, joissa on akkuja, ja osahan lataa niitä siellä sisällä asunnossa. No nythän tällä viikolla oli just tapaus, oliko Kouvolassa, jossa tulipalo lähti tämmöisestä akulataus ylikuumenemisesta. Eli sellaisena, mikä mullekin tuli uutena tietona, että on olemassa tällaisia niin kuin latauskaappeja, ja niitä myydään myös taloyhtiöihin. Eli siellä on niin kuin kaappi, jossa on lukittavat lokerot, johon esimerkiksi pyörän akun voi laittaa
lataamaan. Et miten se sitten siinä taloyhtiöelämässä niin kuin toteutetaan, niin siihen en osaa parhaita käytäntöjä sanoa, mutta tietysti semmoinen tärkeä juttu, että koska tämmöistä akkuahan ei saisi koskaan jättää lataamaan niin kuin yksin, että se pitäisi olla valvotusti ladattu ja kuinka moni sitten jaksaa se akku vieressä istua, niin on toinen juttu. Eli siinä mielessä nämä kaapit on varmasti hyviä ja varmaan semmoinen niin kuin yleistyvä ajan myötä. Mutta tällaisilla saatesanoilla nyt voitaisiin varmaan, sit jos siellä Maria oli jotain kysymyksiä, ehkä jo tullutkin tai jollain nyt mielessä, niin voitaisiin niitä käydä läpi. Joo, ehdottomasti. Tehdään vaan tässä kohtaa tuon tallennuksen pois päältä.